tämmönen epätoivon salaatti. En kestä. Ei jumaleissa, on pakko vielä oikeesti siis. Tää on oikeesti pelkkää kaaliraastetta, persiljaa ja hemapa hernemaissipaprikaa. Terppa! Täällä me ollaan Emilin kanssa viettää laatuaikaa luksushotellissa Rauman Kumuluksessa. Tästä ei enää retroilut parane. Kattokaa kuinka ihanassa tuolissa mä saan täällä istua. Ja täällä on myös aika kaunista taidetta. Täällä seinillä löytyy levitettynä ympäriinsä. Jotenka olemme hyvin onnekkaita täällä huoneessa. Näin, tämmönen huone täällä. Me ollaan Emilin lätkäturnauksessa ja tai ei me nyt olla siellä turnauksessa, vaan nyt me ollaan täällä hotellilla ja poitsut on käynyt vähän kylpemässä ja uimassa ja mä kävin ostaa meille vähän evästä ja sitähän löytyi. Mä ostin itselleni salaatti. Mulla oli kädessä semmonen ihana herkullinen salaatti, missä oli kanaa ja jotakin kastiketta ja oikein ylihyvää. Niin sit mä tulin tänne tällaisen kanssa. What is this shit? Siis joo, hernemaisipaprikaa, persiljaa, kurkkua ja kaaliraastetta ja ananasta, mutta ei pienintäkään hiventä mitään kastiketta tai öljyä tai mitään. No joo, ei kai siinä. Nyt on perjantai ja hyvä meininki ja siellä on pieni rakas Emil punaposkisena. Mitä Emil huomenna nostetaan pelien jälkeen? Hattua. Hattua ja poikaa. Eikö? Vai mitä? Kuinka te laulatte? Kyllä se hävitään. Ei ne häviä. Hävitään me Tepsille, Ässälle ja Lukolle. Ette te häviä kellekään. Lauletaan vaan. Nyt poika saunoo. Ei. Mitä kaikkea se tekee? Kylpeä ja... Mitä se tekee? Kylpeä ja nauraa ja huutaa. Katsella mällää. Ei mene niin kuin leppois. Mutta täällä meillä on ihan lupsakka meininki Eemulan kanssa. Ja... Ihan kauheisa TV meillä. Joo, TVkin on aika kaunis. Täällä on niinku todella jännää muuten itse asiassa tää taide, kun täältä on niinku ripoteltuna vähän niinku joka lähtöön. Täältä löytyy jos jonkun muista. Mitä se lähtö tarkoittaa? Mut ei siinä mitään. Oikein hyvää perjantai-iltaa kaikille. Ja me jäädään tänne perjantai-iltaan ja me jäädään tänne nautiskelemaan Emilin kanssa. Rasvaa!